No niin, aina mennä! Ja muista! Y-K-K-Ne! Jumalauta! Ottakaa videokuvaa, jumalauta, mitä vittuu! Hullu mies! Ei kun jatka perkele jau! Et saa pulloja, ei tipu pulloja, jos et vedä vittu sieltä tältä tonne! Perkele! Anna mennä nyt! Voi vittu ei väliä, anna mennä! YouTube matskuu! Hei! Hei! Perkele, vedä sinne tavasta eka kertaa, et sä voit vetää monta kertaa tän läpi. Mikä on mies? Käsi pohjaa! Ihan vitu hies. No niin, hyvä. Anna mennä. Miten monta pulloa arvosta on tää? Ja tosta ei oteta huikkaa tosta satarisuihkulähteestä, vaan sit lähdetään käännyt siitä, et kosketa sitä vitu perkele paskaa. Hyvä! Ja takas päin. Ja sit se joudut vetää vielä takas ja sit takas, se on siinä. Anna mennä vittu. Upeeta! YouTube matskuu! Oi! No niin. Kato, sua kannustetaan jo täällä. Naiset on messissä. Älä mene sinne soteen alle, se on paha. No niin. Jumalauta. Käsi pohjaa, voi vittu. Säälittävää, käsi pohjalla mennään, mutta ei se mitään, suomalainen pärjää aina. Aina mennä vielä vittu. Voi vittu, tää tulee kalliiksi tää ilta. Jos jätkä meinaa vetää tän, niin tää tulee kalliiksi. Voi vittu. Noniin. Kato kun periksi ei saa antaa. Älä anna periksi. No ne on ihan kuusessa ja paskassa jo. Tonne noin takaisin, sit saat vittu pari pulloa. Jumalauta, aina mennä. Jumalauta. Käsi pohjaa, voi jumalauta mitä säälittävää apinointi. Nyt! Mä oisin juossut tää vittu paskan vittu oikeesti. Mitä vittu sä yrität uida? Mä oisin juossut nää läpät. Mitä vittu? No mut ei, tää aina mennä. Tää tulee YouTubeen. Kyllä. Sus tulee uusi vittu tuonne klikin vittu äijä. Mitä vittu? No vedäkö aika käsillä? Laite käsissä. Ei vittu, tuo laite käsissä, no se on vielä pahempaa vittu oikeesti, tää on aika jännä. No miltä Antti nyt tuntuu? No aika maratoni. Aikamoinen. Pyyhkeet jäi himoa ja kaikkea, miltä nyt tuntuu? Niin koskettu näkee. Ai vittu, tää saa oikeesti vittu pari pulloa vielä vittu, voi vittu. Ei se mitään, vedät siihen niin se on sillä selvä. Ja nyt takas tonne himoa. Käsi siihen, oi. Ja sit takas niin saat juomaan vittu perkele. Ei tässä joudu kun muuttaa kun alkoi menee. Kun kello on 8. Anna se on mennä vittu, tää on oikeesti kinge. No niin, sissi vittu, anna mennä. Tää on sillä selvä. No kato, sieltä tulee kilpailija jo vittu, voi vittu. Oi. Voi perjantai, kato sieltä tulee semmonen yli, ettei oo ennen nähtykään. Mitä velvettiä. Kato näin se pitäis hoitaa. Jumalauta, siellä on vittu saatana, joo. Ai vittu, 2 hullua kohtaa. Perjantai, tää on jännää. Noniin Antti, vielä viimeiset metrit, come on. Sä häiriöstä pääsit vittu eteenpäin. Tuo oli kingi läppä. Noniin Antti, vielä muutama metri. Ai nyt sä jäät sinne runkkaan vittu. Älä nyt kivi heittele. Mitä kakkapökäleitä, hyi. Noniin, muutama metri vielä. Noniin, se on siinä, okei. Anna mennä.
Hän on hänessä. Se on 2 vittu Marbella pulloa vittu saman tien. Saatana vittu. Täällä on hullu ja hullu. Sitä saa mitä tilaa. Miltä nyt tuntuu, Antti? Sä pääsit YouTube vittu saatana sankariksi. Voittaja on helppo hymyillä. Voittaja on helppo hymyillä. Meet sinne nyt kattelee vittu. No, sulla pidemmät pöksyt. Voi vittu, joutuu lähteä alkaa. Ei, mut hullu on hullu. Minkä sillä voi?